No niin. Joo, pojalle hommasin tuossa mopo rieju. Mä oon nyt sitä vähän jo purkanut tuossa, mutta se kulkee 72. Niin kokeillaan vaihtaa välityksiä. Saatais pikkusen tiputettua nopeuttaa. Tuommoinen. Se nyt on vähän purettu ja muutenkin korjailtu. Siinä on videota sitten. Toisaalla siinä on vilikut ja kaikki kesken. Mutta siinä on tällä hetkellä 13 65 välitykset. Ja meillähän on täällä uudet. Tuo on 11, niin tämä on aika pieni. Ja saattaa vähän tuota moottoria haitata. Tuossa on 12. Ja taakse 70. Ja totta kai uudet ketjut. Punaiset. Vaihdetaan nämä. Laitetaan tuo 11 ja tuossa on tuo hyvä laskuri, tuo Soliferia. En tiedä kuinka paikkansa pitävä tämä on, mutta joo. Katsotaanpa tuo. Joo, Soliferia. Rissalaskuri. Laitetaanpa tähän 72. Nykyinen eturatas 13. Takaratas 65. Uusi eturatas 11. Takaratas 70 ja laske. Siinä näkyy 56. Pitäisi tippua tuo 7.2. Eli se jäisi alle sen 60, ettei se ole kevaari. Mutta aika nopea saattaa olla tuo vaihteiden väliin. Mutta kokeillaan nyt tällä. Joo, tämä eturatansa ei ole. Tästä on koppa pois. Tämähän ei ole kuin sokkapihteellä tämä. Sokka pois täältä. Noin. Ja sittenhän se lähtee tästä. Riippuu kuin kirjellä ketjut on, mutta aika helposti. Ketjuhan katkeaa tästä linkistä. Tuo pois. Tuo pois. Tällä on sitä takarannasta. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders. Now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff till you're great enough. Famous for the way up. Play the game, bruh. Never stop. I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit. Keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society. So I always speak quietly while my actions speak quietly. Vaihdetaan takaratas. Tämä hioutaa pois. Nyt putsataan nämä kaikki. Laitetaan laakeriin rasvaa. Ainahan täältä löytyy vikoja. Tuo pinna oli poikki. Niin no tähän hätää ei uutta nippelejä. Hitsasin tuon tuonne. Sitten just jos täällä on tämmösiä löysiä pinnoja, niin tuosta kiristää vähän.
Mutta ei sillä, että se menee aivan epäkeskoksi. Laitetaan tämä 11 näin. Toivotaan, ettei se kovin rasita tuota moottoria. Mitä se pitäisi katsoa, meneekö se tuo ketju? Muistaa tuolta laittaa. Et sä riitä vaan. Me joudutaan siirtämään tämä tuonne eteen. Aivan liian tiukka. Saako tätä pois ennätä? On pakko ottaa tuo eturissa pois. Otetaan pätkä tuosta jatkua. Eli ainakin tarvitaan tää 2 välein katkia. Tarvitaan tämmönen pieni pää, niin me otetaan tuolta poikki tämä. Ja liitetään tuosta. Tuommoinen pätkä. Mutta me joudutaan maalaan tää punaiseksi, jos mulla on punaista. Liian pitkä. Se on tapisa, eli 2 poistusta. No niin, nyt ois ketju paikallaan. Otetaanpa kirja. Täällä on nämä merkit, että kuinka kaukana se on. Kummaltakin puolelle samalle kohdalle. Ja ei muuta kuin rengaskin. Ja nyt kun on uudet ketjut, niin tämä vähän pitää siirrellä sillä, että se nyt kovin koko ajan hinkkaa. Niin täältä nämä mutterit voidaan vääntää eri paikkaan. Joo, tässähän pitää nyt vähän olla varaakin, kun jousi menee ja kaikki. Mutta joo, eiköhän se siinä. Siinäpä olisi tuo. Pitää vielä katsoa paljonko se kulkee, että pitääkö vielä muuttaa eturatas. Onneksi on nyt varaa ketjussa, että saa vaikka sen 12 sen tai 13 sen takaisin tuohon. Sehän vaikuttaa sitten yli 60 menee. Mutta joo. Ensi videossa sitten katsotaan nuo vilikut ja kaikki, kun ne oli revitty pois tuosta. Niin laitetaan uudet vilikut ja tehdään kilpiteline ja vaikka mitään muuta pientä. En tiedä saadaanko tuo mittari toiminta. Katsotaanpa ensi video. Oi tuolta. Oi vittu. Ei saa. Ei vittu. Oi. Nyt se on ihan liian